Meidän base oltiin raidattu, joten meidän piti lähteä kauas pois spawnilta. Ja uuden basen rakentaminen siinä tulisi kestää jonkun aikaa. Ja kestää vielä pidempään, koska mä olin yksin servulla käytännössä koko päivän. Ja meidän koko tiimi on käytännössä ihan sairaan unstacker tällä hetkellä. Elikkä siis mulla oli joku ihan kulunut diamantti chestplate ja jotkut timanttikengät tässä kohtaa. Ja me oltiin niin unstacker, me oltiin niin sairaan köyhiä vielä. Ja jos sai luolassa enää kestoneja siinä, niin tuskin sitten se erottaa. Niin. Tuo koppi täällä on. Joo, tämä menee. Täällä menee tällaiset. Onks nää jotenkin suus teidän mielestä? Suoraan kaivettu alas. Näettekö? Joo. Sitten täällä on tämmönen. Tää on vaan timantti. Ne oli aika lähes spawnia. Oho, mitä mä löysin lisää timanttia. Niin meillä oli joku... Niin me oltiin aika lähes paljon. Serkku. Joku. Se on 14, se on 170. Einokin. Toiselle väärässä. Keräs. Ei ois varaa pierasta. Terveinen kerään alta nyppisuus. Kiestihkoista karpmaista. Ääni. Oli Mase pelaa Se piiritte. Okei, no tää on hyvä merkki. Täällä ei oo ainakaan käynyt kukaan tullut. Kun täällä laavat... Kyllä 4 ainakin riittää. Nyt Jorkatte oli vihdoin tullut servulle, joten nyt pystyi grindaa ihan huolella, koska nyt Jorkatilla oli meidän brewing standit, melkein meidän e-chesti, meidän kirjat, meidän e-table, siellä oli melkein kaikki. Ja nyt me päästiin kunnolla oikeasti grindaamaan. Tuolta on työn ihan just pois, mä nopeetaan nää pokat. Voi Niin se katos. Ai Ei! Tää on cast. No se ruoka. Mulla. Tavainen. Että mulla ei. Mulla on ender chest tossa. Ei mulla laita, mulla on tää Eikö lehteri. täällä mulle kerni? Joo, laita tohonkin lehteriin, laita se siihen toinen. Mulla oli täällä vielä tääkin kirjoikin. Saadaan nähty, mä saan ainakin kirjahyllyyn täällä. Mut otetaanko tää pois tää yksi? Mä otan tän yhden työn pois. Pidetään kaksi. No, tää on aika huono. Mä vaihan. 31 emeraldi. Se muuten katoo kohtuussa sitä ostaa, mutta ei mitään kantiks me ottaa sitä maksaa perhanasti. Tää pois vaan tosta. Ei se... Fire Pro... Oh my god.
Ei jumala, se meni tonne. Depp. Oh my god, miksi tää tekee niin? Oh my god. Looting. Taas se maksaa liikaa. Fire Pro. Liikaa. Sweepingiskin sun mielestä hyvä enchantti? Mikä se edes tekee? Tavat yli. Tossa oli pilkkä sharppi. No voit sä yhdistää. Tunnen tänään heritysjappia. Juu, Se on yksi Inga. se biomi. Pauli Pig. Siellä on aina. Aina. Niin jos haluaa, mutta... Icewordi. Ei vaan toi Crystal PvP. Onks sä tuksu opettaa mun Crystal PvPt? Eiks sulla kuka pelaa Ja se on- niinku oikeesti? Et sä vai taas Sitä ei pelata Scrollville, mut minä oon tottunut pelaa. Pannut minä kuitenkin niin paljon kauemmin. Millä sormella sä painat ysiä? Tabi on mun ysi. Häh? Ysi? Sä et rullalla voi